5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4. Loistavaa. 5, 6, 7, 2. Vielä yksi. Ai, hyvä. Loistavaa. Hyvä. Ja tähän seuraavaksi. Ja kiinni. Ja auki. Ja kiinni. Hyvä. Sä menet tänne taakse, niin ajattelet, että työnnät tällä yläselällä taaksepäin. Saatko tuntuu venytystä siellä? Jännitä. Rento. Ja jännitä. Rento ja alas. Jännitä. Rento. Jännitä. Rento ja sama ylös vielä. 1, 2, 3, 4, sivulle. 1, 2, 3, 4. Nyt nopsa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2. Ja rento.